Talo varmaan. Joo, ja erittäin iso rakennus. Se ulottui tonne asti. Tämä oli Ruotsin laivaston telakka 1200-luvulla. Ja missä nämä uuden pohjat ovat, se oli joku asuntopuoli. Sitten itse telakka tällä puolella. Ja siinä nurkassa tuo kivikasa, se oli telakan paja. Ja se on aika mielenkiintoista, kun tämä paikka on niinku tutkittu. On tullut esiin, että niillä oli lattialämmitystä jo silloin, 1200-luvulla. Siis se oli kivilattia. Ja lattian alla oli kanavia. Kuuma ilma on otettu näistä uuneista. Siis tuo kivilattia oli aina lämmin. Ei ole mitään uutta. Onpa viisaita. Joo. Nyt mennään 50 metriä eteenpäin ja 150 vuotta. Munkit tulivat tänne. Ja itse luostari oli kirkon toisella puolella. Mutta munkien asunnot tulivat täällä. On ollut 4 aika isoa rakennusta, kun näette täällä. Ja ehkä siihen, että nämä talot ovat olleet täällä, on tuo lähde. Ja siinä on hyvää vettä vielä. Moskovasta täällä, ja kun mä kerroin niille tästä luostarista ja fransiskaanimunkeista, jollain tavalla ne saivat sen käsityksen, että siinä on pyhää vettä. Ja kaikki 40 menivät sinne vähän. Ja siitä lähtien olen sanonut, että todennäköisesti on siinä pyhää vettä. Se on uskosta kiinni. Nämä munkit, niillä oli oma satama länsipuolella. Siis tuo yleinen satama oli itäpuolella ja munkien satama länsipuolella. Ja tämä oli varmaan tavallinen kellari. Ehkä vähän ruokaa myös. Okei, jatketaan. Ei tätä kauppaa. Ja tuo punainen katto
kappeli. Ja se on sekä kappeli että museo. Ja siellä katon alla on luostarin vanha kellari. Siinä katon alla. Ja käydään kyllä katsomassa siellä, mutta mennään nyt.